No niin, nyt me ollaan saatu toinen vaihe meidän projektissa etenemään. Jos mennään tuonne ulos ja vilkastaa, mitä ollaan saatu aikaa. Me ollaan täällä Jessen koulussa muotoilu, Turun ammattikorkeakoulun muotoilu. Niin tässä on, jos ei ole tutuksi tullut, meidän masuuni. Siinä näkyy ne palkeet, joiden avulla sinne pumpataan ilmaa. Tuolla on tällainen reikä, joka kytkeytyy suoraan tuonne masuuniuumeniin. Ja sisällä on tällainen vuorattu, savikivihiekalla vuorattu sisus, jonne toi putken pää osuu. Mitä me saatiin tänään aikaa? Me saatiin tänään aika paljon aikaa. Meillä oli ensimmäinen panos, me käytettiin puolet meidän kupareista, me pilkottiin ne semmoisiksi noin vaksan mittaisiksi kappaleiksi, se on semmoista 2 millin kuparin suunnitelmaa. Me ensin poltettiin siitä yksi koeera hiiliin, sen kun se oli melkein loppu, me pistettiin täyslatinkin hiiliin, joka päälle me laitettiin tämä kupari, sen jälkeen vielä lisää hiiliä päälle, sen jälkeen yhtenäisenä suorituksena koko polttiin koko hiilimäärä pois. Me siis sitten puolesvälissä me testattiin sitä, että mitä, tai no puolesvälissä siinä loppuun kohden me testattiin, että mitä se sitten näyttää. Ja Jesse törkkäsi sinne sisään tällaisen metallikepakon. Ja tämä kepakko tuosta päästä näkyy, että siihen rautatankoon jäi kiinni tuollainen pieni pökäle. Ja sulaa kupariin. Voidaan sitten päätellä, että se on ainakin sulanut ja se on siellä pohjalla. Ei voi vielä tietää, missä muodossa se on ja miltä se siellä näyttää ja mitä me saadaan sisältä pois. Ja mitä se on sekoittunut tuohon saveen, onko se jotenkin sulannut kiinni siihen tai jotain muuta. Se on vielä nähtävinä, mutta ainakin me saatiin nyt tarpeeksi, me saatiin yli 1600 astetta lämpöä tänne. Ehkä pari tuhattakin. Tuloksen on se, että kupari sehän sulaa. Se on sulaa. Palataan taas tunnelmiin.